Mä toivon, että sä voitat sen numeron 12, eli Rosen, niin kuin sovittiin. Joten voisitko käydä ilmoittautumassa, niin voimme aloittaa. Joo, mä menen ilmoittautuu. Ei vie kauaa. Nähdään kot. Hirveän kauan aina kestää tuollakin tajuta asiat. No, hän on vasta aloittelija. Annetaan hänelle vähän aikaa. Joo, annetaan ja annetaan. Hei, älä huoli. Kyllä ne 2 sieltä tulee kohta. Tai sitten eivät. Mutta mä uskon, että ne on ilmoittautumassa, eli odotellaan vaan. Mä toivon, että niillä ei ole käynyt mitään. Koulukin loppu. No, nyt vaan odotellaan. Mikä se olikaan teidän tuo kilpailijanumeronne? Voitte ottaa numeron lapun merkkaa teidän nimen tänne, että olet hakenut numerosi. Kiitos ja nähdään. Kiitos paljon. Seuraava. Jaahas, katsopas Benaa. Mites sinä voit ja miten sinun äitisi muutos voi? Ihan hyvin voi, mut joo, saanko se mun ajonumero? Ilman muuta. Mikä se olikaan? Ihan vaan numero 7. Kyllä vain, ota vaan siitä. Kappas vaan, Rose Willips, numero 12. Mutta tänään sä et oo numero 1, vaan mä, koska sä nielet muun pölyä. Ai, erittäin kiva kuulla, mut en kyllä usko, ja moikka! Höh. Seuraava. Numero 12. Ai että ei juniorikampissa vielä tänä vuonna. Voit ottaa vaan numeron merkkaan sinut kohta. Kiitos. Oh my god, mitä sulla on nyt asiaa? Ei mitään, tuli vaan toivottaa hyvää kilpailua, paitsi mä kyllä voitan sut. Enpä olisi niin varma, mitä sä sanoit viime kerralla voittamisesta. Mä menen. Mietipä sitä. No hei, älä suutu. En mä sulle suuttunut. Hei, varo vähän. Noin. Mitä iskä? Ei mitään. Sitä vain, että missä sinä olit? No kisanumeron hakemisessa vaan kesti. Ei saa olla myöhässä. Olit 2 minuuttia. Huomio kaikki kilpailijat ja katsojat. Kohta kilpailumme alkaa, joten vielä ehditte käydä varikkoalueella. Kilpailu alkaa 30 minuutin päästä, joten olkaa nopeita. Kiitos ja hei! Oh my god, niin hieno. No joo, älä muuta sano. Vielä 12 numero. Wow, ihana. No, millaista siellä? Ihan hyvän näköistä. Pakko myöntää. No, eiköhän sitten olla valmiit kilpailemaan. Numero 12 kilpailee ekas erässä. No, eikö vaan odotella. Viittisköhän pojat lähteä tästä näin? Me ei haluttaisi hirveästi faneja tai näitä nytten tähän. Joo, kyllä me voidaan lähteä. Ilman muuta. Just niin. No, nähdään sitten kilpailun jälkeen. Joo, moi moi.
Oi voi. Tulkaa vaan sieltä. Siis mitsi, miten hyvää työtä te olette tehnyt. 10 pistettä ja papupukka ja merkki. Kiitos paljon. No, me osataan hoitaa työmme. Miss muuten äiskä menee? Sano tulevansa kohta. Mitä minusta? Sä tulitkin jo. Mut kohta alkaa kilpailu varmaan. Huomio, huomio. Kilpailu alkaa, joten kaikki menevät paikoillensa istumaan. Ja ekalle erälle tulevat numero 12, 6 ja 7. Menkää jo lähtöviivalle kohta puolin. Kiitos. No, lähdetäänkö vetämään? Ai, minä? Ei kun niin, joo. Sori, mä olin ihan yllättynyt, vaikka mä oon tehnyt tätä monta kertaa, mutta tuntuu, että tää ei ikinä lopu. No, ei kun vaan menoks. Joo. Meillä onkin täällä tänään kilpailemassa numerot 6, 7 ja 12. Eli katsotaan, kuka voittaa. Lippu lähtee liehumaan nytten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja hana! Viimeinen kierros lähti käyntiin ja numero 12 on edelleen johdossa. Ja numero 6 tulee kovaa kinteriä perässä. Numero 7 on vähän jäljessä, mutta kyllä se sieltä lähtee. Maaliviivalle saavutaan, tai suoralle. Tämä on hirveän draagista. Mitä tapahtui? Numero 12 ei ole enää pelissä. Ambulanssi on tulossa. Katsotaan, miten käy. Kilpailujen on valitettavasti vähäksi aikaa katkettava. Eli numero 6 ei saa missään nimessä voittoa, vaan otamme kisan myöhemmin. Kuitti. Ei voi olla totta. Mitä? Mitä? Mennään äkkiä auttamaan tai edes katsoa lähempää. Katkaa eteen. Just niin. Oi ei. Ja näköjään kisapaikalle menee hurja määrä teinejä katsomaan ja avustamaan ambulanssikuskia. Kiitos. Mä voitin. Tämähän meni niin hyvin. Mutta sinä törmäsit häneen. Ai törmäsin vai? Oho. Tällä tyypillä ei ole näin kisapelit kaukana. Se lopettaa. Jahas. Olkaa hyvä ja odottakaa siinä. Te ette saa missään nimessä mennä tuonne. Samat sanat teille. Pysykää siellä päin ennen kuin ambulanssi tulee. No niin, sieltä ne tulee. Ei heitä saa sieltä. Tän oven ainakin sai auki. Toi pitäisi saada lisäapuja. Tulossa. Tän oli pitkä matka. Toi. Hei, autaksa vähän? Joo. Puskia ei saada pois täältä. Ei lähe. Ei yhtään liiku. Auttakaa nyt joku. Mä voin. Väistykää leirit.
Tää ovi on jotenkuten lukossa. Noin. Oikein paljon kiitoksia. Eipä mitään. Mut jaha. Salainen numero 12 paljastui. Se oli vielä meidän koululainen Rose. Siis miten ihmeessä? Siis se on vielä meidän koulussa! Mä tiesin koko ajan. Miksi sä et oo sit voinut kertoa mitään meille? No sori. Siis sä... Onks kaikki alko... Se autokolari! Mä menen lohduttaa sitä. Mutta sä et oo kertonut mitään meille! Sori, ei ollut tarkoitus, koska Rose halusi, että mä en kerro kenellekään. Mäkin luulen, että me voidaan olla kavereita. Valtteri, varo vähän, mutta niin. Ei oo mun vika, jos Rose ei halua, että kerrotaan yksityisasioita. Jaas, tännekö minun piti mennä katsomaan potilasta? No, mennään sitten. Täällä näyttäisi olevan kaikki ihan ok. Mutta eikös tämä ole Rose Phillips numero 12? No on ilo kyllä palvella häntä tänään. Mutta se onnettomuus oli kyllä raju. Niin kuin kartturillekin varmaan. Oh my god. Onko Rose kunnossa? Ai hei, rouva Phillips. Kiitos. Luojan kiitos, hän on ainakin nyt vielä kunnossa. Teemme parhaamme, että hän selviää. Toivottavasti teettekin. Teemme, lupaamme sen. Iskä. Emma, olet hereillä. Mikä onnenpäivä. Odota siinä, käyn hakemassa lääkärin. Okei. Mulla on paljon kysyttävää kaikilta. Ai, olettekin jo nousseet sängystä. Joo. Saanko mä kysyä, että mitä tapahtui? Olette ajamassa Jorallin vikoja kisoja. Rose oli kuskina ja sinä olit kartturina ja tuo, mikä se numero nyt oli? Numero 6 vai 7, niin ajoi kylkeen aika kovaa. Joten olette nyt olleet täällä. Mitä? Numero 6? Joku tuommoinen. Noin. Mun on pakko päästä katsoa Rosea heti. Vois mä mennä? Valitettavasti Rosein nyt ei voi mennä tapaamaan. Hän on vielä tehostetulla. Hänellä on kova juttu päällä nyt. Okei. Mennämme sinun nytten olla ihan rauhassa. Soita sitten tätä, jos tarvitset jotain. Mennään. Joo. Onko mitään mahkuja? No ainakin nyt tämä näyttää hyvälle. Mitä? Rouva, teidän on nyt parasta lähteä, että tänne tulee hirveästi porukkaa kohta.
Emma. No. Rosin tila romahti ja niin. Mitä? Romahti vai? Se on pakko pizzailla. Hän ei enää aja eikä ole keskuudessa. Hyvää iltaa arvon 10 uutisen katsojat. Nyt on tärkeitä ilmoitusasiaa ennen uutisten oikeaa alkua. Legendamme juniorikapin Jorallin mestari numero 12 Rosie Phillips on tietojeni mukaan pari tuntia sitten lähtenyt omille teilleensä tuonne taivaaseemme. Kaikista muista näistä suruhommista voitte lukea lisää sivuiltamme. Mutta nyt jatkamme kymppiuutisten parissa. Tammenterhot ovat tulleet taas myyntiin kauppoihin. Teri, mä en enää kestä tätä. Jorallin paras juniorikapteeni ja ajaja. En mäkään, mut yritän nyt. Musta tuntuu, että ehkä olisi parempi vaan olla puhumatta näistä asioista. Mitä jos me oltais autettu sitä, mutta se ei ikinä ole kertonut. Adam oli ainut, joka tiesi ja olisi voinut varoittaa meitä tästäkin asiasta. Jos Rose halusi, että siitä ei puhuta, niin siitä ei silloin puhuttu. Okei, missäköhän Adam on? Ei mitään hajua. Mä en enää voi mennä Joralleihin enää ikinä. Ei me mennä ketään enää sinne. Tai ehkä mennään isompina. Tai sitten ei ollenkaan. Mulla on aivan sama. Mä voisin mennä vaikka heti. Se oli vitsi. Pitää mennä. Voi ei. Tuli paha mieli. Ja nyt. Mäkin menen. Sakke oota. Niin. Rose oli kyllä mahtava petsi, pakko myöntää. Rouva Phillips. Niin. Mitä mä voisin sanoa tän? Mä olisin voinut estää tän, mutta Rose sanoi, että se ei halua. Se haluaa testaa rajoja. Hän taas joskus. Rastittarani. Ole onnellinen. Ole vapaa. Täällä se on. Voit tulla. Mä en tiedä, pystyykö mä tähän. On hyvä, että näet tämän. Niin on vai hyvä. Iskä. Miten Rose päätyi tähän tilanteeseen, että se haluaa harrastaa Joralla? Pitää itsekin miettiä. Hän sanoi minulle yksi kerta, että haluaa harrastaa. Hän oli kuulemma kuullut, että isänsäkin harrasti, mutta ei ollut ikinä saanut selville, että milloin ja missä. Ja halusi jatkaa isänsä perintää. Okei. Mä varmaan sanon tän jo nyt. Mä pidän Rosin perinnettä yllä. Ajamalla. Hyvä on, jos niin haluat. Kiitos iskä. Tuen sinua, koska tiedän, että haluat, että Rose tietää sen jo. Tietää. Mennään.
Kiitos Rose, että sain olla tallivarikon päällikkö. Olet tärkeä minulle kuin kaikki muutkin.